Poliisista päivä. Lain pitkä kaura on sinukki tavoittanut viimein. Siellä vaan pelaavat videopelejä kaiket päivät. Tämä on poliisiasia. Jos et sinä heti tuu ulos, niin minä kaajan tämän talon. Jumalauta! Jumalauta! Jaaha, tämän näköinen särki tänne. Kai sinä tiedät, että kun poliisi sitä tarjoaa pilliä suun, niin siihen pitää puhaltaa, eikä imeä. Kyllähän se minä näistä veristä, mistä silmissä ja paskaa, niin josta arvasin, että tästä tulee minulle onnenpäivä. Olkaa hyvä, tervetuloa uudestaan. Vitun mulkku. Vai on helvetti. Perkele! Voi saatana! Voi saatana!
Painu vittuu, saatana! Ah!